Terve. Täällä on pikkasen pakkasta, mutta ei ole vielä lunta tullut, niin mä ajattelin, että tullaan tähän ulos tekemään taas yksi valokuvausvideo. Tämän valokuvauksenhan ei aina tarvitse olla niin hirvittävän vakavamielistä, vaan aina joskus on vähän hauska ottaa elämä kevyesti. Mulla on 4-5 kameraa, joita mä käytän säännöllisesti, ja yksi on ehdottomasti tää venäläinen Smena 8M. Hän ei millään mittapuulla ole hyvä kamera. Tässä on kohtalainen linssi, lasilinssi. Se on varmasti tämän kameran sellainen paras ominaisuus. Ja sitten se on täysin manuaalinen, eli kaikki toimenpiteet tehdään manuaalisesti. Aukko säädetään, aika säädetään manuaalisesti. Filmi siirretään, sulkija viritetään erikseen manuaalisesti. Filmi kelataan takaisin manuaalisesti. Ja se manuaalisuus sen linssin suhteellisen hyvän laadun lisäksi tekee tästä hyvän kameran. Kaikki muuhan tässä on ihan roskaa. Tää on tämmönen muovinen viritelmä, joka helposti naarmuttaa ja katkoo filmit ja valottelee vahingossa päällekkäin, kun ei se filmi oikein siirry. Tuntuu käteen aika ikävältä, mutta se on jotenkin tässä tää oma juttunsa. Tää on mulla aina mukana, kun tää ei paina mitään. Itse asiassa tää painaa filmin kanssa saman kuin muumimuki ilman kahvia. Tärkeä tieto. Mä lataan tänne Homapanin 200, jota mä ostan bulkkina, jolloin siitä ei paljon sitten kustannuksia kerry. Mutta mä esittelen mun lisävarusteet, mitä tähän Smenaan voi käyttää. Ensinnäkin täällä on pohjassa ihan normaali jalkakierre, eli tähän saa jalan. Sehän on hieno homma, ja yökuvauksessa siihen saa tietysti lankalaukasimen, joka on myöskin aivan loistava juttu näin. Sitten Smenassahan on aika-asennot alkaen 250-15, mutta niitä varsinaisia lyhyitä aikoja ei ole. Mutta sen sijaan Smenassa on B, eli pulppimoodi, jolloin se sulkija jää auki ja sillä voi ottaa pitkää aikaa. Tässä muutama kuva, mitä on otettu yökuvia Smenalla, niin näette vähän miltä ne näyttää. Kokoonpano on silloin ollut suunnilleen tämä. No sen lisäksi hän Smenaan saa tietysti kiinni vaikka tällaisen viivelaukasimen, jos haluaa selfieitä ottaa. Tärkein varuste mun mielestä, mikä mulla on Smenassa, on mittaetsin. Eli tällä saa tarkalleen mitattua sen etäisyyden siihen kohteeseen. Katsotaan täältä. Kameran etäisyys on nyt tällä hetkellä itsestäni 1,6 metriä. Sitten säädetään tästä vaan 1,6 metriä näin. Ja sitten otetaan kuva. Kun on kuva otettu, kannattaa painaa viritintä uudestaan pohjaan, niin on varma, että tämä filmi juoksee ja sitten vasta lähtee siirtämään filmiä. Tämä on mun vinkki smenanisteille, että kannattaa toi laukasijan nappula painaa kunnolla loppuun. Nyt meinaa tulla kyllä kylmä. Noista sitä tuntuu käteen. Ei, no mikä siinä nyt? Huolta näin. Yksi
mitä voi myös käyttää smenan kanssa, on iPhonein lisälinssit. Niitä voi laittaa tähän eteen ja sitten tällä tavalla kynsillä kun pitää tästä, niin voi räiskiä kuvia ja saa laajakulmaa ja makroa ja vaikka mitä. Kuvan laatuhan siitä kärsii entisestään ja on lähes käyttökelvoton, mutta sehän ei tässä Smena-hommassa ole kovin tärkeää. Kuten sanottu, tämä on sellainen kamera, mikä mulla on tosi usein mukana. Se menee taskuun helposti, sitä ei tarvitse varoa. Täysin manuaalisena, patterit ei lopu koskaan. Ja odotukset ei ole kovin korkealla, kun sillä kuvaa. Niinpä aina on positiivisesti yllättynyt, kun Smena-filmin kehittää. Tällaista tänään. Osta säkin omas Smenas, ne ei paljon maksa.